koulutetut tytöt voivat myöskin vaikuttaa maan demokraattiseen kehitykseen, olla mukana rakentamassa maataan. Koulutetut tytöt voivat antaa niin paljon uusia virikkeitä yhteiskunnalle. Ja he ovat varsinkin he ovat tasa-arvoisena sitten mukana poikien kanssa tekemässä hyvää omalle maalleen. Sitten yksi todella iljettävä syy, johon minä olen törmännyt monta kertaa, on, että heidän koulunkäyntinsä ei ole turvallinen. Opettajat ja sitten koulukaverit käyttävät seksuaalista väkivaltaa heitä kohtaan. Tämä opettajien seksuaalinen väkivalta, se on paljon yleisempää kuin me haluamme uskoa. Ja onneksi siitä on nyt ryhdytty toimenpiteisiin eri maissa. Ensinhän meidän täytyy jotenkin takoa heidän kalloihinsa se, että naisilla on oma arvonsa. Ihan sama arvo kuin miehilläkin, että he eivät ole esineitä, joita voi käsitellä kuinka tahansa. Ja se merkitsee, että aikuisilla on vastuu siitä, että lakia ja säädöksiä kunnioitetaan ja tyttöjä kunnioitetaan. Se koulutus on kuitenkin, ja mä toivon todellakin, että täällä Suomessakin niin pystytään jatkossakin olemaan ylpeitä koulutuksestamme, koska se koulutushan on kyllä se, joka on kaiken A ja O, niin tytöille kuin pojille.